Sosiaalityötä tarvitaan aikuisten parissa sen takia, että kukaan meistä ei voi tietää, mitä eteen tulee. Ja joskus voi tulla sellaisia yllätyksiä, että niistä ei enää yksin selviikään. Meidän työntekijät tapaa näitä ihmisiä ja suunnittelee asiakkaiden kanssa yhdessä, että miten tästä eteenpäin ja minkälaisia tukitoimia tarvitaan. Sosiaalityön asiakkaina on monenlaisia ihmisiä, kaikenlaisia ihmisiä. Sosiaalityö merkitsee mulle tietenkin, se on tieteenala. No sitten se on mulle myös tietenkin koulutusala, koska mä työskentelen täällä koulutusinstituutiossa. Ja sen lisäksi sosiaalityö on myös käytännön professio eli ammatti. Tieteellistä, teoreettista perustaa, yhteiskunnallista osaamista ja näkemystä opiskelijoille. Sen lisäksi opetetaan niitä ammatillisia valmiuksia, joita opiskelijat hioo sitten useammilla tuolla käytännön jaksoilla. Poliisihan tekee yhteistyötä niin kentällä kuin tutkinnassakin, eli tuolla kenttäpartiossa ne yhteistyötilanteet on oikeastaan liittyy näihin perheväkivaltatilanteisiin. Sosiaaliviranomaiset voi pyytää poliisilta virka-apua esimerkiksi turvaamaan johonkin asunnon tarkastamista. Suuri osa näistä yhteistä asiakkaista on päihteiden väärinkäyttäjiä ja myöskin ihan tavalliset perheet, joissa näitä ongelmia on ja ongelmat on kärjistynyt siihen malliin, että poliisi ja sosiaalityöntekijä joutuvat niihin puuttumaan. No ne varmaan liittyy just näihin perheväkivaltatilanteisiin ja perheiden pahoinvointiin, eli niihin pitäisi pystyä puuttumaan mahdollisimman nopeasti ja heti sen tilanteen jälkeen. Kuljen asiakkaiden rinnalla erilaisissa elämäntilanteissa ja tavoitteena on, että asiakkaat pärjäisivät paremmin omassa elämässään ja ettei riippuvuudet hallitsisi heidän elämää ja ihmissuhteita. Voidaan jäädä miettimään, missä ollaan menossa ja mihin halutaan mennä omassa tai perheen tai lasten elämässä. Onko se tämmöistä henkistä tukea, toiminnallista tukea, ehkä lisäksi taloudellista tukea? No, mä teen yhteistyötä sosiaalityöntekijöiden kanssa hyvin paljon. Et aina niin kuin sosiaalityöntekijä ei, niin kuin, kunnan sosiaalityöntekijä ei saa siitä tekstistä jotenkin kiinni, eikä ymmärrä, että tässä todella on niin kuin iso huoli. Jos kuntien sosiaalityöntekijät ovat niin kuormitettuja, että he eivät niin kuin ehdi tai jaksa niin kuin reagoimaan kaikkeen. Ja sitten taas, että kun he joutuvat reagoimaan semmoisiin erittäin vakaviin tilanteisiin, niin sitten niin kuin semmoiset hiukan kevyemmät tilanteet sitten menee jo niin kuin sormien läpi. Sosiaalipalveluiden asiantuntijana, etuuksien asiantuntijana, tavallaan sen sosiaalisen tuen kartoittajana. Näen, että sosiaalityöntekijät on usein tämmöisinä niin kuin, voisiko sanoa, asianajajina ja tietenkin kun resursseja on niukasti saatavilla, tarvitaan erityisen paljon mielikuvitusta ja luovuutta. Sosiaalityöntekijöiden rooli, näkökulma ja panos on niin kuin hyvin tärkeä. Sosiaalityöntekijät on kyllä koulutukseensa nähden ja tietenkin työn vaativuuteenkin nähden niin alipalkattuja. Sosiaalityön tehtävänä on kehittää niitä yhteiskunnan rakenteita, jotka vaikuttavat ihmisten hyvinvointiin. Se on pääosin tämmöistä kiireellistä ja välttämätöntä sosiaalityötä virka-ajan ulkopuolella. Meillä tulee asiakkaita ovesta, puhelimesta ja viranomaisverkon kautta. Ei ole koskaan tietoa, että mitä työtehtäviä tulee. Tuli palo- lastensuojeluasioita, vanhusasioita, ihan mitä vaan. Että pitää olla
kaikkeen valmiina ja aika monenlaisia asioita pitää sitten itse keksiä niin kuin ratkaisut, niihin ei ole olemassa valmiita. Ei ole tapahtunut sellaista aikaisemmin ehkä koskaan. Sosiaalityötä tullaan valitettavasti tarvitsemaan. En usko, että se tarve loppuu. Olisi kauhean kaunista ja kivaa, jos se ei tarvittaisi.